Tervehdys kaikille. Sydämellisesti tervetuloa esittävien taiteiden ja kuvataiteen. Ja nyt tulee pitkä litania taidekasvatuksen ja koulutuksen kansallisten visiotöiden aloitusseminaariin tänne Sörnäisten kampukselle. Tervetuloa arvoisa ministeri, arvoisat läsnä olevat, että myös etäosallistujat siellä ruutujen takana. Meitä on hurja joukko koolla. 300 erilaista toimijaa rakentamassa ja luomassa tulevaisuutta yhdessä. Olen Teatterikorkeakoulun dekaani Maarit Ruikka ja vierelläni on Taideyliopiston kuvataideakatemian dekaani Hanna Johansson. Kiitos Maarit ja minunkin puolesta tervetuloa arvoisa ministeri ja paikalla olevat kuulijat
sekä etäyhteyksien kautta tilaisuutta seuraavat taidekoulutuksen ja kasvatuksen osaajat ja tekijät. Marit, jatkaa. Kiitos Anna. Teatterin, tanssin, sirkuksen ja performanssitaiteen kenttä on laaja ja monimuotoinen, mutta myös pirstaleinen. Korona-aika on koetellut meitä aika kovakouraisesti. Nyt tuntuu, että on oikea hetki yhdessä eri toimijoiden kanssa luoda meille yhteinen tulevaisuuden kuva. Sen takia olemme tänään tänne kokoontuneet. Voimme yhdessä vahvistaa ja kartoittaa meidän mahdollisuuksia, mitä haasteita meillä on, mitä kehittämistarpeita meillä on, mistä haaveilemme. Tämän visiotyön tarkoituksena on vahvistaa ja lujittaa meidän yhteistä kenttää ja sitä kautta antaa taiteen merkitykselle, elinvoimalle ja vaikuttavuudelle voimaa. Tervetuloa lämpimästi minun puolesta tähän tilaisuuteen. Joo, kiitos. Mä jatkan muutamalla sanalla ja kerron, että tämä visiotyö itse asiassa on ollut suunnitteilla jo hyvän aikaa ennen koronaa, jo, mikä sitten siirsi tätä aloitusseminaaria nyt sitten tähän päivään. Ja itse asiassa vaikka olemme harmitelleet koronan vuoksi kesken jääneitä, siirtyneitä, peruuntuneita hankkeita, tuntuu juuri nyt ja tässä siltä, että tämän visiotyön esittävien taiteiden ja kuvataiteen visiotyön tai visioidemme oli määrä lopulta käynnistyä juuri nyt. Juuri tällä hetkellä, kun olemme toipumassa erittäin kummallisista ja raskaista olosuhteista ja ymmärrämme aiempaa selvemmin, kuinka haavoittuvainen meidän tämä alamme on. Uskomme, että taiteella, taiteilijaksi ja taiteen kanssa kasvamisella on tulevaisuudessa meidän yhteisten ja kompleksisten haasteiden ratkaisussa aivan keskeinen asema. Siksi tarvitsemme vahvaa taidetta ja taidekenttää, jonka voimme saada aikaan kunnianhimoisella ja tulevaisuuteen näkevällä taidekoulutuksella ja kasvatuksella. Ja olemme vakuuttuneita, että avaimet taiteen tulevaisuuteen löytyvät taidekoulutuksen ja kasvatuksen visiotyö 2030. Ja minä puolestani toivotan antoisaa iltapäivää teille kaikille. Ja nyt luovutan itse asiassa puheenvuoron opetusministeri Li Anderssonille. Hyvät taidekasvatuksen ja koulutuksen asiantuntijat, lämpimät kiitokset ensinnäkin mahdollisuudesta tulla tänne ehkä hieman evästämään. En tiedä, olenko oikea henkilö sitä tekemään, mutta joka tapauksessa olen tullut tänne evästämään tätä visiotyötä, ehkä tuomaan nyt esille muutamia huomioita opetus- ja kulttuuriministeriön puolesta, ehkä sellaista, mitä ministeriön puolella ajatellaan, kun puhutaan taidekasvatuksen ja koulutuksen tulevaisuudesta ja tulevaisuuden näkymistä. Tässä alkupuheessa jo viitattiin näihin niin kuin kuormittaviin, outoihin aikoihin, mitä ollaan eletty, ja itsekin näin, että ehkä juuri tällaisten niin kuin mullistavien ja kuormittavien aikojen keskellä on oikeastaan juuri oikea hetki pohtia sitä, miten me voidaan vahvistaa taiteen ja kulttuurin asemaa yhteiskunnallisesti toki, mutta ennen kaikkea siis, miten me voidaan tehdä sitä osa arkea ja elämää niin kuin entistä useamman ihmisen kohdalla. Ilmastonmuutos ja luonnon monimuotoisuuden kriisi eivät ole häviämässä minnekään. Ne tulevat pysymään meidän arjessamme läsnä monien vuosien aikana tästä eteenpäin. Ja pahoin myöskin itse pelkään, että tämä koronapandemia tuskin on viimeinen tämänkaltainen globaali pandemia, mitä me tulemme meidän elinaikamme aikana kokemaan. Ja tästäkin syystä on mielestäni äärimmäisen tärkeää, että myöskin pohditaan, millä tavalla me voidaan luoda tilaa ihmisten omaehtoiselle toiminnalle, luovuudelle, yhteisöllisyydelle ja vapaudelle, koska me tullaan tätä kaikkea kyllä tulevaisuudessa tarvitsemaan. Ja juuri siitä taidekasvatuksessa ja koulutuksessa on mielestäni ennen kaikkea kyse.
Jos tarkastellaan suomalaisen taidekasvatuksen ja koulutuksen historiaa, niin luulen, että monet sanoisivat, että se on monella tapaa ollut menestystarina. Siinä on tehty monta asiaa oikein. Ja on toki tärkeää myöskin, että kun visioidaan tulevaa, niin on sitoutumista myöskin jatkaa ja edelleen kehittää niitä asioita, mitä on tehty hyvin. Samanaikaisesti on selvää, että kun yhteiskunta muuttuu, myös taide, taidealat ja taiteen tekemisen tavat muuttuu. Ja se myöskin omalta osaltaan pakottaa ja mahdollistaa meitä pohtimaan uusia toimintatapoja ja myöskin ehkä taiteen ja kulttuurin uuden tyyppisiä yhteiskunnallisia merkityksiä. On hienoa, että taiteen ja kulttuurin koulutuskentällä halutaan katsoa eteenpäin yhdessä. Musiikkikoulutuksen visio 2030 valmistui viime vuonna ja nyt on sitten vuoro valmistella kansallinen visio kuvataidekoulutuksen ja kasvatuksen sekä teatterin, tanssin, sirkuksen ja performanssitaiteen alojen taidekasvatukseen ja koulutukselle. Kun mä mietin tätä mun omaa evästyspuheenvuoroa ja myöskin niitä keskusteluja, mitä mä siellä politiikan ikään kuin maailmassa käyn, tiedän aika paljon minkä tyyppisiä ongelman asetteluja siellä pohditaan, niin on ennen kaikkea ehkä kaksi näkökulmaa, mitä mä haluaisin tuoda esille myöskin täällä. Ensimmäinen niistä on se, että mikä on taidekasvatuksen ja koulutuksen rooli ja merkitys osana suomalaista koulutusjärjestelmää ja sivistystä tulevaisuudessa. Ja toinen, miten me voimme huolehtia siitä, että taidekasvatus ja koulutus olisi entistä saavutettavampaa entistä useammalle tulevaisuudessa. Kun te nyt visioitte ja pohditte tulevaisuutta täällä tähän aiheeseen liittyen, niin opetus- ja kulttuuriministeriö teki myöskin omalta osaltaan aika suuren visiotyön koko kuluneen vuoden aikana, kun laadittiin koulutuspoliittista selontekoa Suomelle, joka nyt on annettu eduskunnalle ja eduskunta parhaillaan omaa lausuntoa siitä tekee. Tämä koulutuspoliittinen selonteko on strategia-asiakirja, jossa tarkastellaan ja pohditaan, miten suomalaista koulutusta ja sivistystä pitäisi kehittää tulevien vuosien aikana tilanteessa, jossa samanaikaisesti ikäluokat pienenevät, osaamisvaatimukset kasvavat erittäin rajusti ja kaikkien maailman ihmisten elämään vaikuttavat isot globaalit muutokset, kuten ilmastokriisi, jatkavat etenemistään ja tulevat ikään kuin pysymään osana meidän arkea myös tulevaisuudessa. Tämän selonteon vision mukaan Suomessa on 2040-luvulle tultaessa vahva laadukkaaseen ja vaikuttavaan kasvatukseen, koulutukseen, tutkimukseen ja kulttuuriin rakentuva sivistysperusta. Ja mielestäni tämä on tärkeää painottaa ja tuoda esille, koska tämä sivistyssana nykypäivänä aika usein on saanut antaa tilaa sanalle osaaminen, vaikka sivistys on niin kuin merkitykseltään paljon laajempi käsite. Tämän selonteon mukaan sivistys näkyy kansainvälisyytenä, se näkyy moninaisuuden ymmärtämisenä, se näkyy kestävän kehityksen edistämisenä, se on ymmärrystä itsestään, ymmärrystä yhteiskunnasta, se on kykyä pohdintaan, kriittiseen ajatteluun ja yhdessä kehittymiseen. Ja juuri tästä syystä taide- ja kulttuurikasvatus, taide- ja kulttuurikoulutus niveltyy osaksi koulutusjärjestelmää ja koulutusjärjestelmän kehittämistä. Se ei ole mikään erillinen lisäosa tai niin kuin ylimääräinen kiva, vaan se on keskeinen osa suomalaista koulutusjärjestelmää. Ja jatkossakin on selvää, että taide- ja kulttuurialan koulutusta tulee antaa kaikilla eri koulutusasteilla niin, että tämän koulutuksen kautta sekä voidaan luoda pohjaa siis tuleville alan ammattilaisille, mutta myöskin laajemmin ikään kuin turvata ihmisille sellaisia taitoja, mitä me kaikki nykyyhteiskunnassa ja ennen kaikkea tulevaisuudessa tulemme tarvitsemaan. Koulutusjärjestelmässä annettava taide- ja kulttuurikasvatus, taide- ja taitoaineiden opetus sekä taiteen perusopetus perustuvat siihen, että esteettinen hahmotus ja luova ilmaisu on keskeinen osa ihmisyyttä.
Ja sanoisin myöskin itse niin, että ne on myöskin niin kuin keskeisiä ihmisoikeuksia, joita me ikään kuin kasvatuksen ja koulutuksen keinoin myöskin halutaan turvata kaikille lapsille. Ja tämä linkittyy siihen, että onko tämä ikään kuin osa, keskeinen osa meidän koulutusjärjestelmää, vaan ylimääräinen kiva lisä. Jos me ajatellaan, että tämä on osa kaikkien lasten, kaikkien oppilaiden kuuluu niihin asioihin, mitä heillä kaikilla on oikeus oppia, niin silloin me ymmärretään myöskin asettaa ikään kuin nämä aineet, nämä taidot meidän koulutusjärjestelmän keskiöön. Parhaimmillaan kouluopetus yhdessä vapaa-aikana järjestettävän toiminnan kanssa vahvistaa jokaisen luovuutta, elämäntaitoja ja ymmärrystä ja myöskin siten tukee kaikkien aktiivista kansalaisuutta. Ajattelin myös ehkä erityisesti tällaisena aikana, jolloin me tiedetään, että nuorten pahoinvointi on kasvanut merkittävästi. Ja tiedetään myöskin, että itse asiassa jo ennen koronaa niin yhä useampi nuori, erityisesti toisella asteella, tuntee suunnatonta ja mielestäni kohtuutonta stressiä, kohtuuttomia paineita pärjätäkseen kilpailuyhteiskunnassa. Ja tästäkin näkökulmasta on mielestäni tärkeää, että pohditaan keinoja vahvistaa taito- ja taideaineiden roolia, jotta kaikilla eri koulutusjärjestelmän tasoilla myöskin muistetaan meidän yleissivistävän koulutuksen ja tämän laajan sivistyskäsitteen merkitystä. Opetus- ja kulttuuriministeriössä esimerkiksi parhaillaan pohditaan keinoja, joilla me voisimme vahvistaa lukiodiplomejen roolia, vakinaistaa niitä ja ehkä joskus, jos ministerikin saa visioida, niin päästäisiin tilanteeseen, jossa olisi mahdollista korvata joku ylioppilaskirjoituksissa kirjoitettavista 5 pakollisesta kokeesta lukiodiplomilla. Tähänkin liittyy paljon mielenkiintoisia keskusteluja taiteen arviointiperusteista ja kansallisesta arvioinnista, mutta mielestäni se on tärkeää käydä, koska me tarvitsemme myöskin tämän kaltaista kehittämistyötä meidän koulutusjärjestelmässä. Tällä hetkellä eri taiteenalojen taidekasvatus tavoittaa satoja tuhansia lapsia, nuoria ja aikuisia joka viikko. Kuten hyvin tiedätte, niin kasvatusta tarjoaa taiteen perusopetuksen oppilaitokset, vapaa sivistystyö hyvin merkittävissä määrin, lastenkulttuurikeskukset, muut yhteisöt ja kaiken keskiössä tietenkin pätevät ja korkeasti koulutetut opettajat. Siitä huolimatta, että niin kuin vahva lähtökohta ja tahto, kun mä puhuin tästä ihmisoikeusperustaisesta ajattelusta, kun tahtotila on se, että laadukas taidekasvatus pitäisi olla asia, joka kuuluu kaikille, iästä, asuinpaikasta, sosioekonomisesta taustasta riippumatta, niin tiedämme myöskin, että todellisuus ei Suomessa tällä hetkellä näytä tältä. Lasten ja nuorten mahdollisuudet osallistua taidekasvatukseen riippuvat edelleen hyvin paljon esimerkiksi siitä, missä päin Suomessa asuu. Tapasin juuri edustajia Oulun kulttuuripääkaupunkihankkeesta, joka olivat tehneet yhteenvetoa taiteen perusopetuksen tarjonnasta. Vertailu esimerkiksi Oulun seutua pääkaupunkiseutuun, se oli edelleen hyvin merkittävä se ero siinä. Ja tämän lisäksi tiedetään myöskin, että lasten todennäköisyydet päästä taide- ja kulttuurikasvatuksen piiriin riippuu edelleen paljon siitä, minkälainen vanhempien koulutustausta on tai minkälainen vanhempien oma ikään kuin kulttuuriharrastuneisuus on. Jolloin kysymys tietenkin herää, että huomaako kukaan ja missä vaiheessa ne lahjakkuudet, joiden vanhemmat eivät vie lapsensa harrastuksiin, ottaa selvää siitä, mitä mahdollisuuksia on, eivätkä itse välttämättä pysty arvioimaan taiteellista lahjakkuutta siksi, koska ei ole mitään omakohtaista kosketuspintaa siihen maailmaan. Mä käytän yhden tämän sen konkreettisen esimerkin. Olin tällä viikolla Turussa vierailemassa Turku Rock Academy-nimisessä paikassa. Tämä liittyy musiikkialaan, jossa tehdään siis nuorisotyötä niin, että avataan ovet bändeissä soittaville nuorille tulla niin kuin ammattimaisiin olosuhteisiin, studioihin, missä on kaikki PA:t ja kajarit ja laitteet valmiina. Ja tämä vetäjä kertoi siitä ikään kuin maailmojen yhteen törmäyksestä, kun hän siellä bongaa itse oppineita, huippulahjakkaita teinejä, jotka ovat soittaneet vuosia bändeissään ja pitäisi lähteä sinne konservatorioon
jolloin ikään kuin tulee kysymyksiä siitä, osataanko musiikin teoriaa, pystyykö hän lukemaan nuotteja, pärjääkö hän siinä sisäänpääsykoehaastattelussa ja miten niin kuin paljon ikään kuin tällaisia esteitä sitten kuitenkin edelleen meidän järjestelmässä on myöskin näille itseoppineille, huippulahjakkaille teineille, joilla ei ole niin kuin tällaista järjestettyä musiikkialan tässä tapauksessa kasvatusta, jonka pohjalta ponnistaa. No, me olemme kuitenkin tehneet aika paljon töitä Suomessa myöskin tämän tasa-arvon lisäämiseksi, ja sitä pitää totta kai myöskin jatkaa. Viime vuosina on esimerkiksi puhuttu paljon harrastamisesta, ja on ehkä myöskin kasvanut ymmärrys ikään kuin harrastamisen merkityksestä, ja miten hyvin se tukee myöskin niin kuin oppimista, ja totta kai niin kuin yleisemmin lasten ja nuorten hyvinvointia. Ja tästä syystä nyt tämän hallituskauden yhtenä isona panostuksena on tämä harrastamisen Suomen malli, jossa tavoitteena on turvata kaikille mahdollisuus maksutta harrastaa koulupäivän yhteydessä. Toinen tänne keskeinen lähtökohta siinä on ollut lasten ja nuorten omat toiveet, siis lasten ja nuorten kuuleminen. Ja tällä hetkellä tämä on nyt käynnistynyt 235 kunnassa ja mukana on yli 400 000 lasta. Taide- ja kulttuuriharrastusten osalta lasten ja nuorten toiveiden kärjessä ovat kuvataide, tanssi, parkour, pelisuunnittelu ja valokuvaus. Eli nämä on ne, jotka on noussut näissä kuulemisissa kärkeen. Ja monet haluaisivat päästä kokeilemaan myöskin sirkusta, muotoilua, muotipiirtämistä, elokuvien tekoa ja arkkitehtuuria. Nämä on siis peräisin siitä koululaiskyselystä, mitä ministeriö on toteuttanut, johon saatiin 215 000 vastausta. Eli tuli yli niin kuin 25% kaikista Suomen kouluista. Toinen tämmöinen konkreettinen esimerkki on kuntien kulttuurikasvatussuunnitelmat. Kunnassa voidaan tehdä kulttuurikasvatussuunnitelma osana opetus- ja varhaiskasvatussuunnitelmia. Sitä voidaan myös toteuttaa niin, että se koskettaa kaikkia ikäluokkia kunnassa. Näitä on tehty jo yli 100 kunnassa, ja tämä on myöskin tavallaan tällainen konkreettinen työkalu, mitä toivoisi kaikissa kunnissa otettavan käyttöön, ja jossa sitten on mahdollista myöskin tehdä yhteistyötä vaikkapa opetustoimen, varhaiskasvatuksen ja näiden eri kulttuuria ja taidekasvatusta tarjoavien tahojen välillä. Lopuksi, hyvät kuulijat, kuten tässä myös alkupuheenvuorossa todettiin, niin tämän koronapandemian aikana taide- ja kulttuurielämä, myös koulutus, myös lasten ja nuorten harrastustoiminta on jouduttu rajoittamaan, sitä on sopeutettu aivan ennennäkemättömällä tavalla. Se on nostanut esille haavoittuvuuksia, niin kuin tässä todettiin, mielestäni se on selvää, mutta se on myöskin nostanut vahvasti esille taiteen ja kulttuurin ja myöskin harrastustoiminnan tärkeyttä ihmisten merkityksellisen elämän näkökulmasta. Hallitus on kulttuurialan suhteen tehnyt virheitä tämän koronapandemian hoidossa, ja mielestäni on siksi nyt keskeistä huolehtia siitä, että tässä jälleenrakentamistyössä, kun siihen nyt on päästy, että siinä myöskin onnistutaan parhaimmalla mahdollisella tavalla. Ministeriö on asettanut tällaisen kulttuurin jälleenrakentamistyötä työstävän ryhmän, jolta odotetaan ehdotuksia muun muassa siitä, miten nyt sitten voidaan entuudestaan vahvistaa kulttuuri- ja taiteen toimialaa ja myöskin tukea tätä elpymistä. Ja osana tätä työtä ymmärrykseni mukaan myös Taideyliopisto on käynnistänyt taidealan jälleenrakennusohjelman, joka tukee ja täydentää yliopiston omaa strategiaa ja näitä tavoitteita, mikä on yhteiskunnallisesti asetettu taidealan uudistumisen, TKI-toiminnan, jatkuvan oppimisen tarjonnan lisäämiseksi. Tarvitsemme siis myös tietoa siitä, millaista osaamista taideala tarvitsee tulevaisuudessa, millaisilla toimintamalleilla ja yhteistyömuodoilla taideala itse ikään kuin haluaa päästä eteenpäin ja kehittyä. Haluan lämpimästi kiittää Teatterikorkeakoulua ja Kuvataideakatemiaa tämän työn käynnistämisestä ja on myöskin iloinen siitä, että tätä nyt laaditaan laajassa yhteistyössä taiteen alojen kasvatuksesta ja koulutuksesta vastaavien tahojen kanssa.
Eli hienoa, että tähän ison työhön on ryhdytty ja opetus- ja kulttuuriministeriössä odotamme myös kiinnostuksella visiotyön tuloksia ja osallistutaan tietenkin myös aina mielellämme kaikenlaiseen dialogiin ja yhteiseen pohdintaan alan tulevaisuuteen liittyen. Kiitoksia, että sain tulla ja menestystä, iloa ja intoa työhön. Kiitos arvon ministerille innostavista esimerkistä yhdessä visioimisesta heti alkuminuuteilla. Ja toivottavasti tulemme ja tapaamme ministeriössä tai täällä meillä Sörnäisissä vuoden päästä, kun meillä on projekti lopussa ja tavoitteet ja toimenpiteet valmiina esiteltäviksi. Seuraavaksi pyytäisin tänne Kuvataideakatemian opetuksen varadekania Johanna Vakkaria ja Teatterikorkeakoulun varadekania Ville Sandqvistia. Ja teillä on visiohankkeiden tavoitteet ja toteutus. Olkaa hyvät. Kiitos. Kiitos. Aloitetaan Johannan kanssa. Lämpimästi tervetuloa kaikki myös meidän puolesta. Nyt mä aloitan harjoittelemalla. Mä annan sulle just puheenvuoron, Johanna. Mä katson, että saatko me tämän toimimaan. Katriina auttaa, jos tämä menee väärään suuntaan. Mä arvasin. Olikohan se täällä? Onneksi täällä on muitakin kuin minä. Siis mä pyydän apua sieltä takapenkistä seuraavaksi. Mä voin kyllä puhua tämänkin kuvan kanssa ihan hyvin. Ei, kun meidän pitää saada eka hyvät kuvat tähän. Joona auttaa. Onneksi meillä on ammattilainen paikalla. Tämä oli ihan harjoiteltu tämmöinen pieni väliosa tähän. Sano, mistä mä painan tässä? No mä haluan eteenpäin. Äsken se meni taaksepäin aivan selvästi. Tämä on kansallinen taidekasvatuksen visiotyö. Me halutaan eteenpäin. Me ei haluta taantua. Näin. Ole hyvä, Johanna. Kiitos, Ville. Me sovittiin Villen kanssa tosiaan niin, että mä puhun eka vähän ja sitten Ville näyttää enemmän noita kuvia ja puhuu. Mutta visio 2030 tuntuu kaukaiselta, kun se ilmaistaan vuosilukuna, mutta siihen on vain 8 vuotta. Ja vuoden päästä, kun tämän työn tulisi olla valmis, meillä on 7 vuotta aikaa päästä siihen tilanteeseen, jonka visioimisemme nyt aloitamme. Sanat, joilla haluan kuvata visiotyötämme, ovat avoimuus, yhteistyö ja osallistuvuus. Ja opetus- ja kulttuuriministeriö antoi taideyliopistolle tehtäväksi kansallisen visiotyön käynnistämisen musiikin, kuvataiteen ja esittävien taiteiden koulutuksen ja kasvatuksen alueilla. Tämä ei tarkoita sitä, että hanke olisi taideyliopiston tai että taideyliopisto tekisi tämän työn, vaan roolimme on lähinnä ikään kuin koordinoiva tai fasilitoiva, jos näin voi sanoa. Itse työ tehdään kaikki koulutusasteet ja kentän toimijat kokoavana verkostoyhteistyönä. Kaikki saavat vaikuttaa ja toivomme, että kaikki haluavat vaikuttaa tähän lopputulokseen, mikä sitten saadaan aikaan. Iso kysymys on, millaisena haluamme nähdä kuvataidekoulutuksen ja kuvataidekasvatuksen tilanteen vuonna 2030? Mitä pitää muuttaa ja miten meidän tulisi varautua tulevaan? Mistä unelmoimme ja mitä voimme vain arvailla? Kuinka vahvistamme koko kentän yhteistyötä? Miten varmistamme, että toimintamme tunnetaan ja että se on kaikille saavutettavissa? Eli tässä vähän samoja ajatuksia kuin Lee Andersonillakin. Visiotyöhön lähtöä tukee huomattavasti se, että Opetushallituksen rahoittama Isokuva-hanke on jo ollut olemassa hieman pidempään, ja sen puitteissa on laadittu kartoitus koko kuvataidekoulutuksen ja kasvatuksen kentästä.
Ja se on varmaan semmoinen kartta, joka vielä tulee kehittymään, mutta senkin te näette tässä ja sitä voidaan vähitellen sitä työstää eteenpäin. Ja mä tietysti nyt tässä, kun mä puhun ennen kaikkea siitä kuvataiteen puolesta. Ja meillä on täällä meidän kuvataiteen alueen projektipäällikkö Katriina Rosavaara, joka esittelee tämän kartankin teille varmasti vielä tänään. Visiotyö järjestetään seminaarien sarjana ja sen puitteissa, esimerkiksi seminaarien aikanakin, järjestetään myös kyselyjä. Vaikka ensimmäinen seminaari on nyt taideyliopistossa, toivomme, että seuraavat järjestetään eri puolilla Suomea. Tälläkin tavalla voisimme lisätä yhteistyötä ja osallistaa paremmin kentän toimijoita. Meillä on molemmilla puolilla sekä kuvataiteen puolella että sitten esittävien taiteiden puolella tämmöinen ydinryhmä, joka sitten te näette kohta kuvat, kun Ville pääsee puhumaan. Ja tämän ydinryhmän puitteissa me teemme valmistelutyötä koko hankkeen ajan, mutta kaikkien osallistuminen on erittäin tärkeää. Samaan aikaan, kun ensi vuonna alamme kirjoittaa kuvataiteen visiotyötä kokoon, alamme myös laatia kokonaisuutta, johon sisällytetään kaikkien kolmen taidealueen visiot. Vielä emme tiedä, kuinka tämä kaikki konkreettisesti toteutetaan, koska se riippuu teistä ja niistä ideoista, joita nyt tämänkin seminaarin työpajoissa kokoamme. Toivon teille kaikille innostavaa seminaaripäivää ja nyt annan puheenvuoron Villelle. Joo, kiitos Johanna. Nämä asiat toki pätee monella tavalla myös esittäviin taiteisiin. Meidän tavoitteena on nimenomaan, että tämä aloitusseminaari on täällä, mutta että seminaarit on sitten jatkossa kansallisesti laajalla alueella Suomessa. Susanna Metsälä, joka on tuolla, on meidän projektipäällikkö tässä esittävissä taiteissa. Esittävien taiteiden kohdalla tämä on, jos mahdollista, vieläkin olennaisempi, että me saadaan tämmöinen alan kartoitus tehtyä, koska esittävien taiteiden kenttä on aika rikas ja samalla se on aika sirpaleinen, niin kuin ollaan jo kuultu tässä, että tämä on teatterin, tanssin, sirkuksen, performanssin, tähän voisi lisätä nukketeatterin, esineteatterin, tähän voi lisätä aika montakin tämmöistä esittävän taiteen muotoa, mikä on tietysti mielenkiintoista, että musiikki ei tässä lajittelussa kuulu esittäviin taiteisiin. Mutta se, että me saadaan tämä asia nyt täällä yhdessä liikkeelle, on erinomaisen tärkeä. Ja nyt Li ehti lähteä. Musta Liin puhe oli aivan uskomattoman kannustava tälle työlle, joka on tosi tärkeää. Nyt mä esittelen tässä tätä tehtävää. Meidän tehtävä, ehkä mä luen tämän tässä samalla. Kansallinen visio taidekasvatuksen ja koulutuksen tavoitetilasta vuodelle 2030 toteutetaan kaikki koulutusasteet ja kentän toimijat kokoavana verkostoyhteistyönä. Visiotyöllä halutaan vahvistaa eri osapuolten yhteistä käsitystä koko koulutusjärjestelmän kehittämistarpeista ja tavoitteista sekä tukea eri toimijoiden välisen yhteistyön kehittämistä alueellisella ja valtakunnallisella tasolla. Kokoamalla voimamme yhteen, meillä on mahdollisuus vastata koko taidealaa koskeviin haasteisiin ja mahdollisuuksiin, lisätä eri toimijoiden välistä yhteistyötä sekä selkeyttää kentän työn jakoa. Tämä on aivan olennainen asia. Tarvitsemme yhteisen näkemyksen koulutusjärjestelmän kehittämistarpeista, jotta voimme päämäärätietoisesti pyrkiä sitä kohti. Ja vaikka tässä koko ajan puhutaan koulutuksesta ja koulutus on tässä se olennainen asia, niin tämä tietysti leviää ja vaikuttaa meidän koko taidetoimijoidenkin kenttään ja se yhdistää näitä. Ja sitten mä näen tosi merkityksellinen sen, että me ollaan nyt täällä Sörnäisten kampuksella tästä lukukaudesta lähtien Kuvataideakatemian kanssa yhdessä. Meillä on paljon yhteisiä asioita löydettävänä ja sitten me saadaan tätä visiotyötäkin aloittaa tässä yhteisesti, joka on minusta tärkeää. Tässä on visiotyön prosessi, miten tämä tässä vuoden aikana etenee. Mä en nyt tätä lähde lukemaan, mutta annetaan ehkä siellä hetken olla, niin saatte katsoa.
Ja nyt kiirehditään eteenpäin, että pysytään aikataulussa. Meillä on siis molemmilla visioprojekteilla omat ydinryhmät. Tässä on kuvataiteen visiotyön ydinryhmä. Haluatko sä jollain tavalla kommentoida tätä, Johanna? Varmaan, että mä luulen, että kaikki pystyy lukemaan. Joo. Mutta me ollaan aika siis monipuolisesti pyritty saamaan tähän niin kuin osallistuja eri puolilta. Mä sanon vaan sen, te kaikki pystytte varmaan lukemaan sieltä nimet, mutta me ollaan pyritty saamaan eri puolilta kenttää tähän ydinryhmään osallistujia, jotta se olisi mahdollisimman kattava ja niin kuin, ja sitä kautta saataisiin niin kuin mahdollisimman paljon myös tietoja ja ideoita mukaan tähän työhön. Ja tässä on sitten esittävien taiteiden koulutuksen vision ydinryhmä. Ja toki tässä on ihan samanlainen tavoite ollut saada tätä kenttää sekä taidealakohtaisesti, koulutusalakohtaisesti, että kansallisesti, maantieteellisesti, että myös kielellisesti ja toimijoiden näkökulmasta, että se ei ole ainoastaan taideala, vaan myös että koulutustaso on otettava huomioon. Että on aika monitahoinen himmeli, joka tässä on ollut tarkoitus rakentaa, ja mielekäs ja tärkeäkin rakentaa just niin. Ja sitten mennään eteenpäin. Ja tässä on kuvataidekasvatuksen toimijat koulutusjärjestelmässä ja yhteistyökumppanit. Ehkä emme lue tätä kaikkea. Se on se kartta. Haluatko kommentoida? Tämä on tosiaan se kartta, joka on siinä isokuvahankkeessa nyt saatu tähän pisteeseen. Ja tämän varmasti sitten voidaan toimittaa sähköpostitse tai sillä tavalla, että pääsette tai laittaa meidän sivuille, niin että voitte sen sieltä poimia. Ja tässä on esittävien taiteiden osalta teatterin, tanssin, sirkuksen ja performanssin kasvatus- ja kuvataidejärjestelmä, joka on vähän eri lailla laadittu, mutta tuostakin näkee, että toimijoita on huomattavan paljon. Ja kaikki tämä pyritään kartoittamaan. Ja ehkä lopetamme tähän, mikä on ihan olennaista, että vie viestiä eteenpäin niin, että me saadaan tämä kenttä kokoon tämän vuoden aikana. Nyt kiitetään. Kiitos. Ja työn iloa kaikille. Seuraavaksi on Miten ajatella tulevaisuudeksi? Projektipäälliköt Susanna Metsälä ja Katariina Rosavaara. Olkaa hyvä. Hienoa nähdä teidät kaikki täällä. Miten ajatella tulevaisuudeksi? Miten ajatella tulevaisuudeksi taidekasvatuksesta ja koulutuksesta, kun kurotamme kuvittelukyvyillämme 9 vuoden päähän vuoteen 2030? Siihen ei ole kovin pitkä aika, ja jos katsomme aikaa taaksepäin, huomaamme, mikä kaikki ei ole muuttunut kuluneen 9 vuoden aikana. Kenties olisi pitänyt muuttua, kenties on muuttumassa, kenties ei pitäisikään muuttua. Arto O. Salonen, kestävyyskysymyksiin perehtynyt tutkija, käyttää käsitettä temporaalinen orientaatio puhuessaan hyvästä elämästä. Temporaalinen orientaatio ilmenee elämässä hänen mukaansa myönteisimmillään niin, että menneisyys, nykyisyys ja tulevaisuus muodostavat jatkumon, jossa yhdistyy vanha ja uusi sopusointuisesti. Silloin menneisyyden kanssa ollaan sinut. Nykyisyydessä kiinnitetään huomio siihen hyvään, jota jo on. Tulevaisuudesta tehdään hyvä päättäväisin ottein.
Sitran tulevaisuustaajuuskoulutuksessa tulevaisuusajatteluun virittäydytään ja aktivoidutaan seuraavin ohjein. Tulevaisuuksia on monia, ei vain yhtä, vaikka vahvistusharha toimiikin tehokkaasti. Voimme vaikuttaa niihin. Tulevaisuus on aina jonkun tekemää, siksi voimme vaikuttaa niihin. Ei ole toimijatahoa tai taikasauvan käyttäjää, joka tekisi esoteerisiä päätöksiä taidekasvatuksesta ja koulutuksesta jossain ulottumattomissamme. Meillä on vastuu ajatella pidempää aikaväliä. Meillä on vastuu välttää lyhytnäköisyyttä. Voimme myös orientoitua niin, että tulevaisuuden rakentaminen on muistojen rakentamista. Tässäkin aloitusseminaarissa rakennamme puheillamme ja teoillamme tulevaisuuden muistoja. Elämme tapahtumaa, joka rakentaa muistoja vuodelle 2030. Visiotyöskentelyssä asetumme tietoisesti miettimään ja valitsemaan, mitä tahdomme menneisyydestä ja nykyisyydestä vaalia, mitä muuttaa ja mitä sellaista toteuttaa, mitä ei vielä ole. Meidän tulee päättäväisesti valita tehdä jotakin toisin, jos haluamme muutoksen, toisenlaisen kokemuksen, joka muuttuu ajan saatossa käytänteeksi, taidekasvatuksen ja koulutuksen historiaksi. Yhteiskunnan tulevaa kehitystä emme voi ennustaa, koskaan ei ole voinut, mutta sitä voi ennakoida. Valintamme taidekasvatuksen ja koulutuksen kehittämistarpeista on yhteydessä siihen, mitä tiedämme ja tunnemme nyt. Sillä tulevaisuuden valintoja teemme nykyisen tiedon valossa. Tulevaisuuden muistojen rakentaminen on meidän vastuullamme. Mun puolelta lopuksi vielä yksi ajatus Paulo Freireltä. Historiallinen ja kulttuurinen maailma on ihmisten itsensä luoma, ja he itse pystyvät myös vaikuttamaan siihen. Tulevaisuus kuuluu ihmisille, eikä maailman valloille, Freire muistuttaa. Mutta millaisen maailman ja millaisen tulevaisuuden me haluamme? Koska meillä on myös valta. Sen lisäksi, että meillä on vastuu, niin meillä on myös valtaa. Me pystytään vaikuttamaan siihen, mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Astrid Lindgren kirjoitti Peppi Pitkätossussa, että jos on oikein vahva, niin silloin pitää olla myös aivan erityisen kiltti. Ja tämä on sellainen ajatus, mikä itselläni tässä niin kuin visiotyössä kulkee mukana tärkeänä, koska me ollaan ne, jotka kirjoittaa tämän tulevaisuusvision, ja me päätetään, mitä asioita me halutaan nostaa tässä esille. Ja silloin meidän pitää erityisen viisaasti käyttää sitä valtaa, mikä meillä on, ja pyrkiä siihen, että me omalla työllämme nostetaan esiin niitä ääniä, jotka ei muuten ehkä tulisi kuulluiksi, ja kerrotaan niin kuin näistä mahdollisuuksista osallistua kaikille niin kuin meidän omissa verkostoissa toimiville ja kaikille muillekin. Ja tässä kohtaa ehkä heittäisin palloa yleisölle sekä tänne auditorioon että sitten sinne omien koneiden äärelle, missä olettekin, että kenet te haluaisitte kutsua mukaan tähän visiotyöhön? Ketä täällä ei ole, ketä täällä pitäisi olla ja kuka on se, kenelle laitatte sähköpostia tämän tilaisuuden jälkeen, että miten tähän työhön pääsee mukaan. Sillä tavalla me saadaan tämä kenttä näkymään niin kuin se oikeasti on, eikä pelkästään niin kuin erilaisten edustusten kautta, jotka nekin on tärkeitä. Ketä me ajatellaan silloin, kun me ajatellaan tulevaisuutta ja sitä visiotyötä? Ajatellaanko me silloin meitä itseämme, tai ajatellaanko me silloin vaikka meidän opiskelijoita tai vaikka niin kuin lapsia tai lapsenlapsia? Ne on kaikki niitä. Siellä on kaikki ne ihmiset ja suurin osa niistä on sellaisia, ketä me ei tunneta. Eli siksi on tärkeää myös muistaa sellaisia ääniä, joita me ei itse voida edustaa. Ja kutsua mukaan kaikki sellaiset toimijat, jotka voi tulla kertomaan sen äänen. Mirkka Rekola kirjoitti runossaan, jota nyt vapaasti siteraan, ja toivotaan, että ei mene niin pahasti pieleen, että tulee pahoja mokia, mutta poissuljetut tarvitsevat maailman, ja maailma tarvitsee heidät. Kaukaisesta ajasta tulee läheinen, ja tuntuu kuin joku siellä tulevaisuudessa katsoisi tänne ja näkisi sinut. Eli toisinpäin käännettynä,
sitten 2030, kun katsotaan tänne avausseminaaria ensimmäisen vuoden työhön, niin mitä siellä, mitä näkyy, että mitä me ollaan muistettu ja mitä me ollaan unohdettu. Me kysytään sitä toisiltamme koko tämän prosessin ajan, että pyritään siihen, että saadaan pidettyä kaikki mukana. Mutta mä oon hurjan iloinen, että me saadaan olla täällä tänään ja teitä on niin paljon sekä täällä että sitten siellä verkon yli. Ja sitten kun me vielä kaikki kutsutaan, Susanna just sanoi, että jos kaikki kutsuisi kaksi, niin sittenhän meitä olisi jo kohta taiteilijana, en ole niin hyvä matikassa, mutta aika monta. Mutta kiitos, että olette tulleet tänne tavalla tai toisella. Ja nyt mun puolestani voitaisiin siirtyä niin kuin kaikista tärkeämpää, eli taiteilijoiden ja tutkijoiden puheenvuoroon siitä, että miten tämä visiotyö pitäisi tehdä. Ja toivotankin ensimmäisenä lavalle tervetulleeksi Annina Suomisen. Ole hyvä. Moi. Kiitos. Ihana olla täällä. Suomen... Oho, mikä se on? Ai, tää on mun. Eli mä oon Annina Suominen. Mä oon Aalto-yliopistossa taidepedagogiikan professorina, mutta mä oon täällä Suomen taide- ja kulttuurikasvatuksen observatorion edustajana ja jäsenenä. Ja me olemme kaikki hyvin kiitollisia siitä, että me ollaan saatu tämmöinen lyhyt puheenvuoro. Täällä on muitakin observatorion jäseniä on läsnä ja he ehkä voivat vilkutella tuolta penkeistänsä. Hei Vivi, hei Eeva. Tämä on lyhyt puheenvuoro ja mä ehkä ensimmäiseksi kerron teille, keitä me ollaan. Me ollaan ryhmittymä, joka ehkä toimii hiukan poliittisen päätöksenteon tutkimuksen ja kentän välitilassa. Ja meidän tarkoitus on tehdä tutkimuksellista tietoa tunnetuksi ja kentän toimintaa ja edesauttaa sitä kommunikointia ja yhteistyötä. Tämän lyhyen puheen nimi tänään on Suomen taide- ja kulttuurikasvatuksen observatorion visio, utopia, jota työstämme todeksi. Observatorion perustajajäseniä ovat olleet Taideyliopiston Serada ja Lasten kulttuurikeskusten liitto. Mukana on myös Aalto-yliopisto, Lapin yliopisto, Kansalaisopistojen liitto, Taiteen perusopetus, Haukkalan säätiö ja meitä tukee osaltaan ministeriö ja OPH. Vuonna 2017 perustetun Suomen taide- ja kulttuurikasvatuksen observatorion tavoitteena on vahvistaa taide- ja kulttuurikasvatuksen tasa-arvoista saavutettavuutta, vaikuttavuutta sekä parantaa alan yhteiskunnallista asemaa ja arvostusta. Observatorion ensisijaisena painopisteenä on lasten ja nuorten taide- ja kulttuurikasvatus. Tavoitteena on myös elinikäisen oppimisen sekä eri ikä- ja kohderyhmille suunnatun taide- ja kulttuurikasvatuksen edistäminen. Observatorio kerää, analysoi, tulkitsee ja levittää tietoa taide- ja kulttuurikasvatuksen käytännöistä ja toimintapolitiikoista Suomessa. Observatorio vahvistaa alan tietopohjaa, tutkimuksen ja käytännön työn yhteyttä sekä eurooppalaista yhteistyötä. Suomen observatorio on jäsenenä taide- ja kulttuurikasvatuksen eurooppalaisessa verkostossa, ENOssa, European Network of Observatories in the Field of Arts and Cultural Education. Eurooppalaiseen verkostoon kuulumisen kautta Suomen taidekasvatuksen käytäntöjä ja tutkimustuloksia voidaan verrata muiden maiden vastaaviin ja samalla edistää alan kansainvälistä näkyvyyttä. Ja tästä ehkä tärkeimpinä ulostulemina on nämä kaksi kirjaa, jotka on Euroopan laajuisia ja joihin Suomen taidekasvattajat monialaisesti on osallistunut keskeisessä roolissa. Sitten päästään tähän meidän utopiaan, jota toivottavasti yhdessä rakennetaan todeksi. Eli utopia, jota työstämme todeksi. Aktiivinen osallistuminen kulttuurin ja taidekasvatukseen on saatavilla ja saavutettavaa. Elämänmittainen tasa-arvoinen oikeus osallistua taiteeseen ja kulttuuriin toteutuu. Kaikilla on tasa-arvoinen mahdollisuus osallistua taidekasvatukseen kaikilla koulutusasteilla. Monitaiteisen taide- ja kulttuurikasvatuksen asema ja arvostus on turvattu osana muodollista kasvatusta ja koulutusta.
Toiminnassa ja ajattelussa on edistytty diversiteetin huomioimisesta moninaisuuden aktualisointiin, jossa sensitiivinen, turvallinen osallistumisen kulttuuri toteutuu. Taide- ja kulttuurikasvatusta arvostetaan kestävän ja hyvinvoivan yhteiskunnan mahdollistajana ja ylläpitäjänä, ja tämä merkitys huomioidaan koulutuksen, taiteen ja kulttuurin resurssoinnissa, suunnittelussa ja toteutuksessa. Tutkimuksellista tietoa arvostetaan. Kentän ja tutkimuksen yhteistyötä tuetaan systemaattisesti ja päätökset tehdään tutkittuun tietoon nojautuen. Taiteilijoilla ja taidekasvattajilla ja kulttuurialan ammattilaisilla on realistiset mahdollisuudet säännölliseen ja hyvän elämän mahdollistavaan toimeentuloon. Sitten seuraavaksi mä luen Eevan sanoja Arts Equalin päätösseminaarista. Observatoriassa meidän toiminta paljon pohjaa siihen tutkimustyöhön, jota Arts Equal on tuottanut ja toteuttanut. Näkemyksemme mukaan korkea pedagoginen laatu ilmenee oppilaiden keskittymisenä, innostumisena ja kiinnostuksena, toisin sanoen kokonaisvaltaisena osallistumisena toimintaan. Korkeatasoinen taidekasvatus on saavutettavaa sanan erityisessä vaativammassa merkityksessä, jolloin saavutettavuus tarkoittaa sitä, että toiminta tavoittaa ja aktivoi kaikki oppilaat kokonaisvaltaisesti. Tämä puolestaan edellyttää opettajalta halua huomioida jokainen oppilas yhtä arvokkaana ja tietoista pyrkimystä kohti inklusiivista pedagogiikkaa. Pidämme näitä taitoja osana taidepedagogin laajentuvaa ammattilaisuutta. Kestävä tie kohti tasa-arvoa peruskoulun taidekasvatuksen kontekstissa on panostaa taidekasvatuksen laatuun, jonka siis ymmärrämme nyt pedagogisena saavutettavuutena. Laatuun panostaminen edellyttää koulutuspoliittista tahtoa ja näkemystä monilla tahoilla. Ja tässä tietysti täytyy todeta taas Li Anderssonin hieno puhe, antaa meille varmasti paljon toivoa tähän visiotyöhön myös. Seuraavaksi muutamia esimerkkejä siitä, mitä on tosiaan tehty. Sama kaavio, jonka tuutte näkemään useaan kertaan. Mä oon ollut myös iso kuva projektissa ohjausryhmässä, niin kuin on ollut Johanna ja Katariina myös nyt. Ja siinä on keskeisesti kartoitettu kuvataidekasvatuksen kentän toimijoita ja koulutusmuotoja. Sitten mä toin tähän seuraavaksi Vivion TPO:n edustajana täällä kestävän taiteen perusopetus, taiteen perusopetuksen kestävyysindikaattorit, joihin voitte tutustua TPO:n sivuilla. Ja tässä keskeisenä just nämä isot kestävän kehityksen tematiikka ja haasteet, jotka on meille kaikille realiteetti ja todellisuutta. Seuraavaksi mä halusin tuoda esille Lasten kulttuurikeskusten liiton vision ja strategian, jota he parhaillaan työstävät, tai se on työstetty, mutta ehkä ei vielä julkaistu, mutta siinä toteutuu ja painottuu lasten oikeus kulttuuriin ja taiteeseen. Ja he edistävät laadukasta lastenkulttuuria, valvovat alan etua ja koordinoivat valtakunnallista yhteistyötä. Eli tekijöitä meitä on useita ja sen takia me ollaan ehkä niin mielettömän kiitollisia siitä, että Taideyliopisto on ottanut tämän, tehnyt aloitteen siitä, että me pystytään jatkamaan tätä monitaiteisesti ja poikkitaiteellisesti ja visioida yhdessä ja me voidaan olla vaan vahvempia yhdessä. Viimeiseksi mä toin tähän esimerkin. Suomen taide- ja kulttuurikasvatuksen observatorio on ollut osaltaan myös mukana ajamassa Suomen harrastusmallia. Ja siinä ehkä meidän keskeinen huolenaihe tällä hetkellä ja se, johon me halutaan tuoda lisätä keskustelua ja vahvistaa sitä, että se harrastus, joka on lapselle, toivottavasti jokaiselle lapselle ja nuorelle saatavissa, on pedagogisesti korkeatasoista ja siitä ei tingitä, ei palkkauksessa eikä siitä, että miten se kunnissa toteutetaan ja kouluissa. Ja tässä mä en tiedä, onko meillä aikaa, me voidaan katsoa tuo video joskus myöhemmin, se on Lasten kulttuurikeskusten liiton työharjoittelijan tekemä video ja mä toivon, että me saadaan paljon vastaavia videoita ensimmäisistä kokemuksista lapsilla ja koulujen puolesta, mutta me voidaan katsoa se myöhemmin. Kiitos paljon.
Kiitos paljon Anniina puheenvuorosta. Seuraavaksi meillä on Sonja Lindfors ja hän on lähettänyt meille videon. Katsotaan se. Moi kaikki. Minä olen Sonja Lindfors, koreografi ja yhteisötieteellinen johtaja. Oman työn keskiössä on yhdenvertaisuuden edistäminen, antirasismi ja intersektionaaliset työtavat. Eli toisin sanoen me itse pyrin työskentelemään sellaista tulevaisuutta kohti, jossa kaikilla olisi mahdollisuus harrastaa, tehdä taidetta ja kouluttautua. Ja taide voisi oikeasti kuulua kaikille. Ja tietenkin mä toivon, että nämä on myös nyt alkavan visiotyön lähtökohtia. Koska visiotyön yksi tavoitteista on lisätä ymmärrystä esittävien taiteiden koulutuskentän kehittämistarpeista, tässä mun puheenvuorossa mä aion käsitellä mun omaa matkaa ja etuoikeuksia, haasteita ja mahdollisuuksia ja sitten lopuksi unelmia. Mutta lähdetään liikkeelle kysymyksestä, miten päädyit tänne? Miten päädyit taiteen pariin? Tai miten päädyit koulutuksen pariin? Millaiset asiat ovat tukeneet sinua vuosien varrella? Mikä on mahdollistanut harrastamisen, kehittymisen, kouluttautumisen, valmistumisen? Nämä on siis retorisia kysymyksiä, mutta näihin saa toki mielessään vastata. Näiden kysymyksen läpikäyminen on 15 vuotta sitten avannut mulle todella paljon taiteen kentän ja koulutuksen poissulkevuudesta. Mennään pikkasen ajassa taaksepäin 80-luvun Suomeen. Mä oon tanssinut niin pitkään, kuin mä muistan, mutta ensimmäisen kerran äiti vei mut tanssitunnille vuonna 1989. Paikkana oli Helsingin tanssiopisto ja mä olin 4-vuotias. Siitä eteenpäin mä olen harrastanut tanssia ja ollut tanssin parissa tavalla tai toisella koko elämän. Mä jatkoin tanssiopistolla harrastamista muutaman kerran viikossa, kunnes teini-ikäisenä innostuin tanssista enemmän ja halusin harrastaa lisää. Pysähdytään tähän ihan pieneksi hetkeksi. Eli mä olen siis tullut kulttuurimyönteisestä kodista, jossa mun omaa ilmaisua on kannustettu. Mun perheellä on ollut varaa tanssitunteihin ja sillä paikkakunnalla, jossa mä olen asunut, on tarjottu laaja-alaisesti tanssikoulutusta mun ikäisille. Mulla on ollut joku aikuinen viemässä mun tanssiharrastuksiin. Ja vaikka mä olen musta lapsi 80-luvun Suomessa, aikana jolloin kulttuurisensitiivisyydestä tai antirasismista ei todellakaan puhuttu, mä olin vilkas, sosiaalinen, nopea oppimaan, toimintakykyinen ja mun äidinkieli oli suomi. Mulla ei ollut erityishaasteita tai tarpeita. Nämä on kaikki tekijöitä, jotka mahdollisti mun tanssiharrastuksen alkutaipaleen. Ja kuten me tiedetään, ilman harrastustaustaa on vaikeampi päätyä ammattiin. Jatketaan vähän matkaa. Kun mä teini-ikäisenä halusin alkaa harrastaa lisää ja rahasta meinasi muodostua este, mulla kävi hyvä tuuri. Step Up -tanssikoululla oli vapaa-oppilasohjelma, johon mä pääsin. Mä sain harjoitella ilmaiseksi niin paljon kuin mä halusin. Tämän jälkeen mä pääsin vielä vapaa-oppilaksi tanssivintillä. Vapaa-oppilasohjelmien kautta mä aloin saada työtä. Oli keikkoja, esiintymisiä, kilpailuja. Me perustettiin oma tanssiryhmä. Mä sain tehdä, kokeilla ja esiintyä eri kontesteissa. 16-vuotiaana mä aloin ensin sijaistaa tanssitunteja ja sitten vähitellen opettamaan omiani. Eli yhtäkkiä mä pystyin elättämään itseni tanssilla. Toinen onnistuminen johti toiseen ja sitten toiseen. Mä pääsin Kallion lukioon, jossa sain jatkaa tanssin harrastusta osana koulun kursseja. Mun sosiaalisessa kontestissa sekä koulussa että kotona tanssia pidettiin mahdollisena uravalintana. Ja tästä kannustuksesta voimaantuneena mä hain ja pääsin Teatterikorkeakouluun. Toisin sanoen, musta ei todennäköisesti olisi tullut taiteilijaa, jos mä en olisi keskiluokkaisesta kulttuurimyönteisestä kodista, jos mulla ei olisi ollut nuorena varaa harrastaa tanssia, jos mä olisin asunut kauempana, jos mä en olisi nuorena matkustanut eri puolilla maailmaa ja nähnyt, että on mahdollista olla sekä musta että taiteilija, jos mä en olisi menestynyt koulussa ja päässyt Kallion lukioon, jos mä en olisi läpäissyt Teatterikorkeakoulun pääsypaineraadin vaatimuksia ja päässyt opiskelemaan. Ja tämä lista jatkuu loputtomiin. Mulla on siis etuoikeuksia ja sosiaalista pääomaa, jotka ovat mahdollistaneet sen, että mä olen tässä tänään.
Totta kai kovalla työllä ja lahjakkuudella on suuri merkitys. Totta kai taiteen harrastamisen ja tekemisen pariin voi päätyä ihan mistä tahansa taustasta. Mutta joillekin se on todella paljon helpompaa kuin toisille. Tästä päästään niin toiseen kohtaan, eli kohta 2, koulutuksen poissulkevuus, rakenteelliset haasteet ja mahdollisuudet. Viime vuosina esittävien taiteiden kentällä on käyty kiivasta keskustelua vallasta ja rakenteista. Hashtag MeToo, BLM ja tänä syksynä muun muassa Visual Arts 2 ovat tehneet kivuliaan näkyväksi systemaattisen syrjinnän, seksismin, rasismin, homofobian, transfobian ja ableismin, joka on pesiytynyt ihan jokaiseen kohtaan esittävän taiteen kenttää, tanssikouluista ja harrastetiloista yliopistoihin ja taidelaitoksiin. Meillä on yhdenvertaisuuslaki, jonka pitäisi turvata jokaisen opiskelijan, oppilaan ja tekijän oikeus tehdä ja työskennellä syrjintävapaasti. Ikävä kyllä, tämä oikeus ei vielä toteudu. Kuitenkin vähemmän keskustelua on käyty siitä, keillä on ylipäätänsä pääsy koulutukseen. Kuka voi harrastaa? Kenestä voi tulla taiteilija? Mun kokemuksen mukaan vastaus tähän on enimmäkseen valkoisista, vammattomista, keskiluokkaisista, sissukupuolisista ja kyvykkäistä. Tätä havaintoa tukee vastikään julkaistu Arts Equal-raportti. Yhdenvertaisuus ei tällä hetkellä toteudu esittävien taiteiden koulutuksessa eikä taiteen kentällä. Tästä syystä yhdenvertaisuuden edistämisen tulisi olla yksi visiotyön keskeisistä tavoitteista. Taide on tärkeää. Taiteen koulutus on tärkeää. Tanssitunneilla olen oppinut tanssimisen lisäksi elämässä. Mä olen oppinut sosiaalisia taitoja, toisten kuuntelua ja huomioon ottamista, kannustamista. Olen oppinut omien tunteiden ilmaisua ja kipeiden ja vaikeidenkin tunteiden äärellä olemista, silloinkin kun sanat eivät riitä. Olen saanut kuunnella omaa ja toisen kehoa. Olen opetellut rajoja ja suostumusta, toisen kehon kunnioittavaa kohtelua. Olen opetellut sitä, miten erilaiset tekemisen tavat, tarpeet ja kulttuurit ovat ja elävät rinnakkain. Taiteen äärellä sekasortoinen maailma on tuntunut vähän enemmän selvemmältä ja kirkkaammalta. Olen saanut työkaluja muuttaa maailmaa sekä itseäni. Taide kuuluu kaikille. Taiteen koulutus kuuluu kaikille. Ei ainoastaan valkoisille, vammattomille, sissukupuolisille, toimeentuleville ja kyvykkäille. Ja jotta yhdenvertaisuutta voitaisiin edistää, meidän kaikkien tulisi jatkuvasti kysyä, kuka täällä on, kuka ei ole ja miksi. Missä koulutus tapahtuu? Ovatko tilat saavutettavia? Onko koulutus maksullista? Onko mahdollisuuksia saada koulutusta halvemmalla tai ilmaiseksi? Ketkä pääsevät koulutukseen? Onko se kaikille avoin vai onko pääsykokeita? Entäpä keitä on pääsykoe raamissa? Millaisia taitoja ja valmiuksia vaaditaan sisäänpääsyyn? Millaisia sisältöjä opetetaan? Miten ne ovat suhteessa muuttuvaan maailmaan? Mikä on sisältöjen taidekäsitys, ihmiskäsitys, maailmankuva? Keskitetäänkö eurosenttinen länsimainen taidekaanon? Onko oppilailla ja opiskelijoilla mahdollisuutta vaikuttaa koulutuksen sisältöön? Suomi moninaistuu vauhdilla. Moninaisuus ja monikulttuurisuus vaatii opettajilta ja koulutusrakenteilta uudenlaisia työkaluja. Tarjotaanko opettajille työkaluja kehittää omaa osaamistaan suhteessa moninaistuvaan maailmaan, ekokatastrofiin ja digitalisaatioon? Tulevatko opettajat itse tarpeeksi moninaisista taustoista? Millaisia työkaluja on ongelmatilanteiden ratkaisemiseen? Onko opettajilla ja rakenteilla kulttuurista kompetenssia? Miten eri koulutusasteet ovat suhteessa toisiinsa? Entäpä miten ne ovat suhteessa tanssin ammattikenttään? Tehdäänkö yhteistyötä? Ja tästä esimerkkinä se, että Suomessa on valtavasti tanssin harrastajia, mutta aika pieni osa heistä käy katsomassa tanssiesityksiä. Millaisia uramahdollisuuksia taiteen kentällä on? Miten toteutuu lifelong learning? Ja miten me rakennamme yhdessä kestävää ja yhteisöllistä taiteen kenttää ja koulutuskenttää? Ja tästä me päästään mun kolmanteen ja viimeiseen kohtaan, nimeltä visioista ja unelmista. Taiteessa on mahdollisuus unelmoida tulevaisuuksista, joista emme osaa vielä unelmoida.
löytää monenlaisia erilaisia väyliä lähestyä tulevaisuuden monia haasteita. Mutta me emme voi unelmoida kollektiivisesti ja moninaisesti, jos kaikki eivät ole unelmoinnissa mukana. Viimeisen vuosien aikana on puhuttu paljon tulevaisuuksista ja megatrendeistä. Sellaisia ovat Suomessa muun muassa lisääntyvä globalisaatio ja sen myöntä esimerkiksi lisääntyneet pandemiat, kaupungistuminen, digitalisoituminen, väestön moninaistuminen ja samalla vanheneminen, kaupungistuminen, alueellinen eriytyminen ja eriarvoistuminen sekä tietenkin ekologinen katastrofi ja sen mukanaan tuomat ääriilmiöt. Näistä kaikki vaikuttavat esittävien taiteiden koulutuksen tulevaisuuksiin. Kun lähdemme unelmoimaan tulevaisuuksista, ja tätähän visiotyö on, meidän tulee kiinnittää huomiota siihen, mistä perspektiivistä unelmoidaan, kenen katseen kautta, jotta emme toistaisi menneisyyden virheitä. Tästä olemme keskustelleet tämänkin visiotyöryhmän yhteydessä projektipäällikkö Susanna Metsälän kanssa. Metsälän mukaan visiotyöryhmässä ei ole tällä hetkellä mukana. Metsälän mukaan visiotyöryhmässä on mukana tällä hetkellä ainoastaan kantasuomalaisia, vammattomia ja instituutioissa työskenteleviä. Ja mä toivon, että tähän saataisiin muutos. Toivon, että meillä ei olisi enää yhtään visiotyöryhmää, jossa ei olisi monimuotoisuutta, ettei vähemmistöryhmiä, jotka nyt jo eniten kärsivät rakenteellisesta epätasa-arvosta, sivuutettaisiin jo alkumetreillä. Ja tässä haluan painottaa, ettei kyse ole identiteetistä tai jonkun ihmisen ominaisuuksista, vaan kulttuurisesta kompetenssista ja kokemuksesta. Pakolaistaustainen tanssinopettaja, vieraskielinen teatteritutkija, vammainen tanssitaiteilija tai saamelainen teatteritekijä näkevät maailman eri silmin. Taide ei ainoastaan peilaa olemassa olevaa todellisuutta, vaan se myös luo sitä. Meidän unelmamme ja visiomme tulevaisuudesta rajaavat potentiaalia, rajaavat mahdollisia tulevaisuuksia. Tästä syystä meidän tuleekin unelmoida taiteen kentästä, joka on yhdenvertainen, saavutettava, monimuotoinen ja ekologisesti kestävä, jossa kaikilla on mahdollisuus harrastaa elämäntilanteesta, taustasta tai identiteetistä huolimatta. Kaikki tämä tuntuu vielä tällä hetkellä mahdottomalta, mutta mahdottomasta meidän tuleekin unelmoida. Kiitos. Kiitos Sonjalle upeasta puheenvuorosta, ja seuraavaksi mä pyytäisin tänne Timo Tähkäsen pitämään oman taiteilijapuheenvuoronsa. Ole hyvä. Saakohan tätä tötsää vähän liikuttaa? Kukaan ei kieltänyt. Vesilasikin houkuttelee, mutta mä en tiedä, onko siitä juonut jo joku. No sitten... Koittaa performanssi. Joo, ollut hienoja intensiivisiä puheenvuoroja. Ainakin huomasin, että oma vastaanottokyky alkoi jo ihan pikkasen heiketä, mutta koitetaan jaksaa taukoon saakka. Lähinnä sanat ainakin itselleni, jos ette jaa kokemusta. Mä oon siis Timo Tähkänen, kuvataiteen maisteri ja kuvalta valmistuin 2014, on muitakin taidekouluja taustalla. Parhaillaan opiskelen pedagogiaa täällä taideyliopistossa. Tällä koulutuksella on tällainen nimi kuin taidealojen erilliset pedagogiset opinnot. Meniköhän oikein? Joo, niin joutui joskus se vähän niin kuin sitten kun kertoo, että mitä opiskelee, niin aina se tuntuu vähän hassulle välillä nämä meidän termit. Mutta pikkasen vähän taustaa vielä itsestäni. Olen tosiaan kuvataiteilija, opiskellut maalaustaidetta, mutta oma työskentely on paljolti maalauksen lisäksi yhteisötaidetta, installaatiota, performanssia ja viimeiset 6 vuotta myös dragia. Ja nyt tässä seminaarityössäni, mikä liittyy näihin pedagogisiin, on käsitellyt tunteita, ja tämä mun puhe, jonka olen kirjoittanut, niin on vähän silleen musta tuntuu -periaatteella kirjoitettu.
Ja mä tosiaan pidän, mulla on tällainen track-hahmo ja pidän satuhetkiä tässä hahmona lapsille, niin mä ajattelin tässä, kun mä kuuntelin näitä puheita, niin otetaan vähän sellainen, että nyt kun ollaan kuunneltu puheita, niin jokainen voisi ihan vähän vaihtaa asentoa ja näin. Ja sitten ehkä vähän, just vähän liikkua ja sitten mä luen tämän mun kirjoitetun puheenvuoron, niin voit halutessasi vaikka sulkea silmät. Se, joka ensimmäisenä kuorsaa, niin tarjoaa kierroksen kaikille. Minulle esitettiin tätä puheenvuoroa varten kysymykset, että miten kuvataidetta tai taidetta yleensä pitäisi opettaa. Millaisia taitoja taiteilija tarvitsee vuonna 2030 ja mitä ja miten taidetta pitäisi silloin opettaa? Tähän kun olisikin selkeä vastaus. Kun nyt mainitsin omasta taustastani, niin uskoisin, että taiteilijoiden monialaisuus tulee lisääntymään, jolloin taidekoulutuksen tulisi vastata tähän. Vuoteen 2030 on vajaa 10 vuotta, ja voisi kuvitella, että silloin vielä ymmärrämme taiteen jotakuinkin samoin kuin nyt. Ajatukseni aiheesta ovat juuri tämänhetkisiä, ja huomenna saattaisin antaa toisenlaisen vastauksen. Maailma, ja sitä myöten myös taide ja käsitys siitä, muuttuu koko ajan. On jo nyt opettajana vaikea tunnistaa, että millaisia taitoja opiskelija tarvitsee esimerkiksi valmistuttuaan vaikkapa jo vuoden päästä. Vaikka toimeentulo ja työllistyminen ovat tärkeitä asioita, koen kuitenkin vaikeaksi, että kouluttaisimme taiteilijoita pelkästään olemassa oleviin tehtäviin tai taidekentälle, jonka jo tiedämme. Emme voi ennustaa tulevaisuutta, jonka oikeastaan luo tulevat sukupolvet ja taiteilijat. Ja nyt lisäys, että tietysti ehkä jollakin tavalla nyt tämä visiotyöryhmä. Ehkä. Vuoden päästä nähdään. Haaste. Heitetty. Toki me varmasti kaikki tunnistamme taiteen kentällä erilaisia rakenteita, mutta mielestäni taidekoulutuksen olisi ennemmin annettava välineitä tarkastella näitä rakenteita myös kriittisesti, kuin valmistaa opiskelijoita näiden rakenteiden osasiksi. Kävin kuukausi sitten katsomassa KOM-teatterissa Aina Päriruutin kirjoittaman näytelmän Luu Salome. Luu Andreas Salome, 1861-1937. On unohdettu suurnainen maailmankuulujen miesten häivyttämänä. Hän oli venäläissyntyinen intellektuelli, kirjailija ja psykoanalyytikko, jonka lähipiiriin kuuluivat muun muassa Nietzsche, Rilke ja Freud. Näytelmän jälkeen palasin ajatukseen siitä, miten maailmamme ovat vaikuttaneet tietyt nostetut ajattelijat. Samoin kuin taidekäsitykseemme tai taiteen historiaan ovat vaikuttaneet tietyt länsimaiset ajattelijat ja taiteilijat. Millainen maailmamme olisi, jos omana aikana vaiettujen ajatukset ja taide olisi nostettu vähintäänkin tasa-arvoiseen asemaan tuntemamme kanssa? Mitä taiteen opiskelu voisi tarkoittaa maailmanlaajuisesta näkökulmasta, ei vain länsimaisen maailmamme näkökulmasta? En ollut suunnitellut, mutta haluan kertoa esimerkin. Puolisoni on erässä galleriassa töissä, johon on tullut välillä suomen kieltä opiskelevien maahanmuuttajaryhmä. Siellä on ollut esillä maalauksia ja he ovat useasti kysyneet, että missä se taide on. Mikä on minusta herättänyt mielenkiintoisen ajatuksen, että elämme maailmassa, jossa kaikki ei jaa todellakaan samaa taidekäsitystä tai tunnista taiteeksi samoja asioita kuin ehkä me juuri täällä. Joo. Luulen ja toivon, että taiteessa ja sen opettamisessa tulee yhä enemmän korostumaan monimuotoisuus, monikulttuurisuus, monialaisuus, moniäänisyys ja todennäköisesti myös eriäänisyys. Mielestäni on tärkeää, että voimme olla turvallisesti myös eri mieltä. Kipuilen itse taidemaalarina tai kuvataiteilijana materiaalisuuden kanssa. Miten opettaa samanaikaisesti materiaan nojautuvaa taiteenlajia, kun elämme kulutusyhteiskunnassa ja ekokriisin aikaa? Miten voisimme saada tukea työllemme ilman painetta tuottaa uusia esineitä, joskus mielestäni liiankin nopealla tahdilla? Pohdin taideopettajana, voinko sivuuttaa kysymyksen rahasta ja toimeentulosta.
Tuntuu, että toisinaan me taidekentän sisälläkin määrittelemme taiteilijan menestyksen rahassa. Suluissa kysymysmerkki. Myytkö mitään? On varmasti monelle tuttu kysymys näyttelyn jälkeen. On mielestäni meidän tehtävämme määritellä yhä uudelleen taiteelle muitakin arvoja. Yhdenvertaisuus on minulle sydämen asia, kuten varmasti monelle meistä täällä. Pohdin, voimmeko mahdollistaa esimerkiksi taideyliopistossa opiskeluun myös erityistä tukea tarvitseville taiteilijoille, jotka suhtautuvat intohimolla ja ammattimaisesti taiteen tekemiseen. Millaisia rakennelmia tai ajatusrakennelmia tulisi muuttaa? Kyse on mielestäni siitä, että jokaisella olisi yhdenvertainen mahdollisuus vahvistaa taiteilija-identiteettiään myös yliopistokoulutuksen myötä ja edetä sitten taiteilijan urallaan taustasta huolimatta. Minulle jäi mieleen tilanne viime syksyltä, jolloin pidin drag-satuhetken esikoululaisille. Sadun jälkeen keskustelimme, mitä siinä tapahtui. Eräs lapsi viittasi ja sanoi, että on vaikea keskustella aiheesta, kun ei pysty kuvittelemaan, miltä sadun henkilöt näyttävät. Olin hieman häkeltynyt, sillä en ollut tullut edes ajatelleeksi, että voi olla vaikeaa mielikuvitella asioita, kun se on ollut itselle niin luontaista. Törmäsin sattumalta tämän jälkeen artikkeliin, jossa kirjoitettiin, että on olemassa tietoa siitä, että pidempään leikkivä lapsi kehittyy psyykkisesti tasapainoisemmin kuin lapsi, joka lakkaa aikaisin leikkimästä. Samaisessa artikkelissa mainittiin, että mielikuvituskaverit ovat lamassa tai jopa kuolemassa sukupuuttoon. Voiko siis olla tärkeämpää tehtävää taiteilijana ja taideopettajana kuin estää mielikuvituskaverien sukupuutto? Kiitos. Toivotan myös samalla kiitän ja toivotan hyvää iltapäivää kaikille. Valitettavasti en itse pääse näihin työpajoihin, koska olen opettamassa nuorille taidetta. Kiitos. Kiitos Timo. Ihastuttava puheenvuoro ja tosi tärkeä. Emme unohda mielikuvituskavereita. Seuraavaksi mä pyytäisin tänne Heidi Miikin, ole hyvä. Hei kaikille. Mä otin tähän tämmöisen lisähaasteen. Tein elämäni ensimmäiset slaidit ja pahoittelen niistä osakuvista, ei ole tarpeeksi hyvälaatuisia, joten semmoista pikselimössöä on myös vähän luvassa. Mutta otetaan se huumorin kannalta. Tosiaan kiitos, että saan olla täällä. Kiitos upeat puhujat ja kollegat ja toverit ja kuulijat ja kaikki, jotka on tämän tapahtuman järjestäneet ja tekniikka ja kaikki, jotka on jo mua paljon auttaneet. Ja ensimmäinen painallus. Ei. Noin. Olen Heidi Miikki, tanssi- ja sirkustaiteilija. Olen opiskellut Suomessa ja Tanskassa ja tällä hetkellä asun täällä Helsingissä. Työskentelen freelancerina ja Acting for Climate-nimisessä ryhmässä, sen ydinryhmässä. Acting for Climate on esittävän taiteen ryhmä ja verkosto, joka yhdistää taidetta ja ympäristön suojelua tavoitteenaan inspiroida ihmisiä toimimaan kestävämmän tulevaisuuden puolesta. Ja tänään puhun omasta perspektiivistäni siitä, kuinka voimme muuttaa yhteiskuntaa ja taidekoulutusta kestävämpään suuntaan. Puheeni lähtökohta onkin kestävyys yhteiskunnassamme, rakenteissamme ja taiteessa, ja kuinka tätä tarvitsee reflektoida myös taiteen koulutuksessa ja taidekasvatuksessa. Kysyn, miltä tulevaisuuden taidekoulutus näyttäisi unelmissamme ja millainen on tulevaisuus, jonka haluaisimme nähdä, niin kuin jo moni muukin on kysynyt. Vielä jaksetaan ja jatketaan. Ja olen tosiaan kovin kiitollinen, että saan olla täällä tänään ja olen kovin innoissaan tästä visiohankkeesta ja sen mahdollisuuksista. No niin, mitä kestävyys tarkoittaa? Määrittelen aluksi, mitä tarkoitan kestävyydellä.
Ympäristöministeriön mukaan kestävä kehitys on maailmanlaajuisesti, alueellisesti ja paikallisesti tapahtuvaa yhteiskunnallista muutosta, jonka päämääränä on turvata nykyisille ja tuleville sukupolville hyvät elämisen mahdollisuudet. Perusehtona on biologisen monimuotoisuuden ja ekosysteemien toimivuuden säilyttäminen sekä ihmisen taloudellisen ja aineellisen toiminnan sopeuttaminen luonnon kestokykyyn. Ilmastokriisi pitää sisällään myös monet sosiaaliset ja rakenteelliset ongelmat, joita meidän tarvitsee muuttaa. Lisäksi itselleni kestävyys tarkoittaa sitä, että otamme huomioon sekä ympäristön että yksilön. Omassa komppanissamme työskentelemme paljon tutkijoiden kanssa ja työskentelemme ilmastotutkija ja professori Karen O'Brienin kanssa. Hän kirjoittaa kirjassaan Quantum Social Change, sosiaalisen muutoksen mahdollisuudesta ja siitä, kuinka luomme tulevaisuutta koko ajan uskomuksillamme ja toiminnallamme. Toimimme tässä hetkessä niin kuin uskomme tulevaisuuden olevan ja tällä tavoin voimme muuttaa sekä tätä hetkeä että tulevaisuutta. Teoistamme muodostuu tulevaisuus. Miltä sitten haluaisin tulevaisuuden näyttävän? Tulevaisuuden maailmani on tasa-arvoinen, hiilineutraali ja kestävä. Kaikki ovat edustettuina taiteen kentällä, lavalla, yleisössä, kouluissa ja harrastuksissa. Ne ovat kaikille saavutettavia tasapuolisesti. Tulevaisuuden rakenteissa näkyvät arvot, kuten välittäminen, empatia, yhteistyö, kestävyys ja arvostus. Taiteen rahoitus on varmalla pohjalla ja tuemme kestäviä ratkaisuja. Taiteilijat valmistuvat kentälle, jossa on työtä ja heitä arvostetaan. Taiteilijalla on aikaa ja tilaa tehdä työtään. Ja sitten on sensuroituja sirkustaiteilijoita. Ja otsikossa lukee taiteella merkittävä rooli muutoksessa. No niin. Tutkija, systeemianalyytikko ja ympäristönsuojelija Donella Meadows määritteli eräänlaiset vipuvaikutuspisteet, eli leverage points, kuvaamaan järjestelmien muuttamista, ja ne toimivat kuin keinulauta tai vipulauta. Mitä ulompana istut, sitä enemmän liikut. Keskemmällä ovat pienemmät muutokset, kuten säännöt ja käytänteet, ja ulompana narratiivit, metaforat ja tarinat. Ja muuttamalla näitä keinulaudan päässä olevia narratiiveja ja tarinoita on helpompi muuttaa myös sisempänä laudalla sijaitsevia sääntöjä ja käytänteitä. Ja juuri tätä taiteen on mahdollista tehdä, kertoa uudenlaisia tarinoita. Taiteella onkin suuri voima ja vastuu yhteiskunnallisessa muutoksessa. Ja omassa komppanissamme, lähetän myös sitten nämä slaidit, niin näette tämän hienon kuvan. Etsimme tapoja tehdä, jotka ovat kestäviä sekä ympäristölle että meille taiteilijoille. Yritämme elää tulevaisuutta, johon uskomme kokeilun ja oppimisen kautta. Kierrämme esitykset kestävästi esimerkiksi purjelaivalla, polkupyörillä ja junalla. Teemme esityksiä ulkotilaan. Ja kaiken tämän keskellä on tärkeää pitää toisistamme huolta ja otamme aikaa keskustelulle. Haluamme kyseenalaistaa totuttua ja ehdottaa uusia tekemisen tapoja. Välillä tämän takia päädymme tosin koekaniineiksi rakenteissa, jotka eivät vielä aivan tue kokeilujamme. En sano, että jokaisen taiteilijan tarvitsee käsitellä teoksissaan ilmastonmuutosta tai syödä roskiksesta, vaan sanon, että toimintamme kestävyyttä tarvitsee jokaisen meistä arvioida ja tarkastella. No miten tämä liittyy koulutukseen? Tulinko tänne vain paasaamaan ilmastonmuutoksesta, kun aihe oli taidekoulutus vuonna 2030? Taidekoulutus ja kasvatus ei ole irrallinen muusta maailmasta, ja olisikin tärkeää myös antaa opiskelijoiden pohtia, millaisen tulevaisuuden he haluavat, ja millainen on heidän roolinsa tämän tulevaisuuden muokkaamisessa. No niin. Eräs opettajani sanoi minulle taidekoulutuksessa opiskellessani, että parempi saada se burnout jo kouluaikana, niin tietää, mistä työelämässä on kyse. No minä sain sen burnoutin ja koen, että siitä ei ole ollut erityistä hyötyä työelämässä jaksamisessa tai sen ymmärtämisessä. Tuossa lauseessa on jotain pahasti pielessä. Rakenteet, jotka kannustavat tekemään, kunnes uupuu ja tekemään vielä lisää, ovat pahasti pielessä. Ja toki myös nämä opettajat tekevät parhaansa ja toimivat näissä samoissa rakenteissa. Kaikki rakkaus heille. Tulevaisuuden koulutuksessa meidän tarvitsee pitää huolta hyvinvoinnista, levosta ja palautumisesta. Olen todella kiitollinen taiteen koulutuksesta
ja siitä onnesta ja etuoikeudesta, että olen saanut opiskella taidetta, saan työskennellä taiteen kentällä ja minulle merkityksellisten asioiden parissa. Arvostan taidekoulutusta ja kaikkia opettajieni paljon. Ja samaan aikaan minulla on paljon toiveita siitä, mikä voisi olla vielä paremmin. Sirkus. Eli tänään puhun täällä erityisesti sirkuskoulutuksen ja sirkuksen näkökulmasta. Sirkuksessa on yhdessä tekemisen voimaa ja kauneutta, joka koskettaa minua. Sirkuksessa pidetään huolta. Kirjaimellisesti otetaan kiinni, ettei toinen putoa. Sirkuksessa tehdään mahdottoman näköisestä mahdollista, ja se on juuri se, mitä maailma tarvitsee nyt. Millaisia toiveita minulla ja kollegoillani olisi sirkuskoulutukselle? Keskusteluissamme esiin nousi sirkuksen reflektointi ja ymmärrys itsestään, ja sen pohtiminen, mitä kaikkea sirkus voisi olla. Suomessa sirkusta ei voi vielä opiskella maisteritasolla, ja alamme tarvitseekin lisää tutkimusta ja akateemista kieltä, jolla keskustella asioista. Onneksi keskusteluja on aloitettu, ja tutkimustakin on. Tämä kaikki tulee näkymään myös koulutuksessa ja taiteen alan kehittymisessä, tosin sen realisoituminen ottaa aikaa. Kaipaamme myös lisää taidepedagogiikkaa taitopedagogiikan tueksi. Dramaturgiaa, oppia siitä, kuinka valmistaa esitys, mitä jonkin asian lavalle laittaminen merkitsee ja sen valta ja vastuu. Improvisaatioharjoitteita, taiteen teorisointia, keskustelua taiteesta ja taiteilijuudesta. Millaiselle kentälle taiteilijat valmistuvat ja mitä kaikkea on taiteilijan työ tänä päivänä? Lisää pikseleitä. Hallinnolliset työt ja hakemusten tekeminen on suuri osa freelancer-taiteilijan arjesta, ja sitä ei oman kokemuksen mukaan vielä juurikaan opeteta koulussa. Toki tulevaisuusutopiassani tämä painopiste kääntyisi hiukan, ja taiteilijan ei tarvitsisi tehdä ihan niin paljon hallinnollista työtä, vaan meillä olisi mahdollisuus sirkustuottajiin, ja apurahajärjestelmä vaatisi vähemmän raportointia ja hakemista, ja sallisi enemmän taiteellista työtä. Mielestäni opettajan tulisi tukea ja kannustaa oppilasta, auttaa häntä löytämään oma tapansa ilmaista itseään ja tehdä taidetta. Opettaja ottaisi huomioon erilaiset opiskelijat ja heidän tarpeensa. Aikoinaan oma koulutukseni sirkusopettajaksi painotti aika paljon vammattomien akrobaattien opetusta, ja vasta myöhemmin havahduin siihen, että olisin toivonut sen olevan monipuolisempaa. Sirkuskoulutus voisi myös oppia lisää urheilussa käytettävästä jaksottamisesta harjoittelussa sekä levon ja palautumisen tärkeydestä. Ala on fyysisesti vaativa ja on erityisen tärkeää, että näistä osa-alueista pidetään huolta, jotta harjoittelu on kestävää eikä työura katkea esimerkiksi liikuntavammoihin, jotka olisi voitu levolla ja tätä kautta työturvallisuudella estää. Lisäksi toivon puhetta kehon kuvasta ja siitä, kuinka voimme opetuksella ja kohtaamalla opiskelijat myös merkittävästi tukea heidän terveyttään ja hyvinvointiaan. Toivon, että ravistelemme kuviteltuja muotteja ja malleja siitä, millainen on sirkustaiteilija. Kentällä tarvitsisimme työterveydenhuoltoa ja terveydenhuollon ammattilaisten, kuten fysioterapeuttien ja osteopaattien, tukea jo kouluaikana. Tulevaisuuden taidekoulutus toivottavasti myös sisältää alojen ja toimijoiden välistä yhteistyötä ja pohtii kysymästä, kuinka opettaa taidetta. Ja tähän minulla onkin nyt jo luottamus. Itselleni taidekoulutuksen suuri anti oli linjojen välinen yhteistyö, jota itse puskin myös oma-aloitteisesti ja olisinkin toivonut vielä paljon enemmän. Voimme oppia toisiltamme niin paljon ja siksi tämä visiohanke on myös niin kovin tärkeä, kun pääsemme kaikki yhdessä pohtimaan, millaisen tulevaisuuden haluamme. Ja lopuksi vielä, mitä sitten on taide ilmasto- ja ekokriisin aikana ja mikä on taiteen merkitys ja tulevaisuus? Koen tärkeäksi vahvistaa taidekoulutuksen ja kasvatuksen kautta välittämistä, suhdettamme ja arvostusta luontoon. Näen taiteen yhteen kokoavan voiman. Yhdessä voimme tehdä jotain suurempaa ja olla toistemme tukena. Tarvitsemme koulutusta, jotta voimme muuttaa rakenteita kohti tasa-arvoista, antirasistista, häirinnästä ja syrjinnästä vapaata yhteiskuntaa. Tarvitsemme vuorovaikutustaitoja, tunne- ja tarvetaitoja, aikaa kuunnella ja kohdata. Taiteella on kyky kuvitella, unelmoida ja elää utopiaa, kehollistaa sitä tulevaisuutta, jonka haluamme nähdä. Taiteen avulla voi visioida uusia tapoja tehdä ja kertoa niitä uudenlaisia tarinoita. Taiteella on vaikuttamisen mahdollisuus ja sitä kautta vastuu. Voimme viedä yhteiskuntaa ja muutoksia eteenpäin.
Taiteella on myös merkittävä rooli hyvinvoinnissamme ja yhteisössämme. Taiteilijat voivat olla kestävyyden edelläkävijöitä. Taiteen kautta voimme saada onnistumisen kokemuksia ja ylittää itsemme, löytää merkityksellisyyttä. Taide on arvokasta itsessään. Taiteella on erilainen vaikutus kuin pelkällä tieteellä ja faktoilla. Olemme tuntevia olentoja ja voimme katsoa taiteilijan roolin olevan tunteiden herättäminen toiminnan luomiseksi. Ja vaikka muutos tosiaan välillä tuntuu tuskastuttavan hitaalta ja kaikki haasteet ja kestämättömät rakenteet saavat olon epätoivoiseksi, niin toivoa kuitenkin on. Keskustelu on aloitettu ja muutos on näkyvissä. Toiminta luo lisää toimintaa, joten toimikaamme nyt. Kiitos. Kiitos hienosta ja tärkeästä puheenvuorosta, Heidi. Seuraavaksi saanko pyytää lavalle meidän viimeisen ja hyvin tärkeän taiteilijapuheenvuoron. Eija Ahvo, ole hyvä. Me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano, mi luz alumbrando y la ruta del alma del que estoy amando. Él ama su vida, sai insulta paljon, sai insulta äänen ja kirjainten muodon. Nuo sanoiksi muuttuu ja ymmärrän selvään sanat ystävyyden, hellyyden, luottamuksen. Nuo valoain tielleen heittää, missä kuljen. Ja viltakka liive, som jät meis, som ykke, som gav meit, som gav meit. Som gav mig två ögon. Och när jag dem öppnar så kan jag höra förskilja det mörka från det ljusa. I mängden människor jag vill veta. Se oli se ruotsin kieli, joka oli aina niin vaikeaa. Rasiassa viinaa, que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto. Así yo distingo dicha de quebranto.
puhua? Kyllä, oikein mielellä. Olen kirjoittanut puheenvuoron, nimittäin aivan fantastisia puheenvuoroja ollut tässä, mitä nyt on kuullut. Mitä äsken tuossa kerroitiin. Mä liikutun. Tästä tulevaisuudesta. On se ollut hienoa tähänkin asti. 50 vuotta näyttämöllä. Mutta mitä kaipaa nyt lisää tällä hetkellä? Mitä kaipaa itse omaan elämään? Tähän ikuiseen opiskelun elämään? Koska koulutus luo mulle ainakin semmoiset sanat. Se tarkoittaa mulle sitä, että mä olen koko elämäni ajan voin olla opiskelija. Oppia asioita, mitä en vielä ole tiennyt. En koskaan tiennyt, että espanjan kielestä voisi tulla toinen äidinkieleni. Mutta koska sain lapsenlapsia, jotka ovat espanjankielisiä, niin siksi minun täytyy myöskin ryhtyä opiskelemaan espanjaa. Ruotsi jäi vähän vähemmälle. Tulin tänne tähän tilaisuuteen kahden neliön äänityskopista, jossa itse luen, itse äänitän äänikirjaa. Se on näyttelijän työtä vuonna 2021. Me lukijat, me olemme taiteilijoita. Annamme äänemme tarinalle, taiteilemme pienellä palkalla omissa kopeissamme. Jos taiteilija meissä, taiteilijuus meissä sammuu tai korona yllättää, ehkä vaihdamme alaa. Menikö kallis koulutus hukkaan? Tuskin. Välillä, kuten juuri olemme kokeneet tämän koronan myötä, elämä on meidän ammatissa todellista nuoralla tanssia. Kun itse pääsin teatterikoulun näyttelijälinjalle vuonna 1973, eräs vanhempi näyttelijä opasti minua ja sanoi, vaikka et koskaan jäisi tälle alalle, niin tämä on maailman paras elämänkoulu. Ja siinä hän oli oikeassa. Varsinkin maalta suurkaupunkiin muuttaneelle Helsinkiin tulleelle pienikokoiselle tytölle, jota maalaistytöksi nimitettiin, niin koulutus oli todella upea maailma. Juankosken seurojen talolta kaupunginteatterin suurelle näyttämölle. Siirtymä ei ollut ainoastaan fasiliteettien muutosta, vaan koko mielen maailman räjähdys. Alkuräjähdys, jonka koin vasta 23-vuotiaana. Minulle se koulutus oli räjähdys. Aloittaessani teatterikoulun minun suurin puutostautini oli historian tuntemuksessa ja ruotsin kielessä. Vaikka olin kirjoittanut ylioppilaaksi. En tiennyt, kuka oli runoilija Elvi Sinervo. En tiennyt, että Suomessa on vangittu taiteilijoita heidän mielipiteidensä vuoksi. Koin, että minulta oli lukiolaisena pimitetty tietoa. 70-luvun teatterikoulutuksessa näkyi silloinen yhteiskunnallinen tilanne erittäin vahvasti. Niinpä minä ahmin tietoa, hain itseäni maailman kartalta. Hyvä näytelmäkirjallisuus perustuu yhteiskunnallisten ristiriitojen kuvaamiseen yksilön kautta, joten näyttelijän on oltava tietoinen yhteiskunnan rakenteista, poliittisista ristiriidoista ja tänä päivänä erityisesti ilmaston tilasta. Olisinpa silloin jo saanut lukea Juha Hurmeen Niemi-kirjan, siinä oivallinen oppikirja. Mikä koulutuksen merkitys itselleni on ollut? Kuinka paljon opetus on ollut mielessä työvuosina? Kuinka paljon työ on opettanut? Näitä olen miettinyt. Ja taitoja ja tietoa näyttelijän työstä saa teatterikoulu aikana, mutta näyttelemään oppii vasta työssä. Seuraamalla,
kuuntelemalla, katsomalla, aistimalla, kokeilemalla, heittäytymällä rohkeasti draaman virtaan. Omat oivallukseni suhteessa saamaani koulutukseen muutamia seuraavassa olen ymmärtänyt, mitä on vuoropuhelu yleisön kanssa. Siitä keskusteltiin koulutuksen aikana, mutta eihän sitä silloin vielä voi ymmärtää. Kun on 20 vuotta ollut vuoropuhelussa yleisön kanssa, siitä voi vähän alkaa ymmärtää. Mitä tarkoittaa ohjaajan kielen ymmärtäminen? Mitä tarkoittaa ensemble? Ja missä sen ensemblen kehällä, missä on minun paikkani? Mitä tarkoittaa solistinen vapaus ja vastuu, kun sen hetki tulee? Ja näitä asioita oppii vasta työssä. Samalla kun opitaan ottamaan vastuuta ylipäätään elämän kokonaisuuksista. Elämää on elettävä, vasta sitten voi kertoa. Mutta ilman koulutusta työkalut ovat sattumanvaraisia. Talous määrittää maailmaa. Jos hyöty on kaiken lähtökohta, loppu on vääjäämättä näköpiirissä. Taiteen ja tieteen koulutuksen on puolustettava aina ihmistä, luontoa ja elämää. Ilmakehä ei ole ilmainen kaatopaikka. Ja siitä kertominen on tänä päivänä erityisesti taiteen tehtävä. Kun työvuosia kertyy, meillä monilla näyttelijöillä on luontainen tarve siirtyä myös ohjaajan pallille ja pedagogian kentälle. Rytmit, volyymit, kikat, vinkit, artikulaatiot, vesipiiput, resonaattoriputket, ne kaikki ovat ilmaisun välineitä, joita haluaa jakaa muillekin elämän repustaan. Itse olen 90-luvulta lähtien toiminut lauluilmaisun opettajana. No ei mulla ole koulutusta siihen tietysti ole, mutta tämmöisenä coachina. Mä mielelläni käytän itsestäni nimitystä opas. Silloin ei ainakaan kukaan pääse hyppimään varpaille, että mä nimitän itseäni väärin. Ja 90-luvulta lähtien olen tätä hommaa tehnyt ja yhtäkkiä mä ihmettelen nyt, äsken tuli jossakin puheenvuorossa esille, että musiikki ei liity tähän teatteriin ollenkaan. Niin, nyt mä ilmeisesti ymmärsin väärin jonkun asian, mutta musiikkihan on ensimmäinen asia teatterissa. Eli jos musiikkia ei ole esityksessä mukana, niin sieltähän puuttuu tunteet. Koska musiikki on tunnetta ja tunteet muuttuvat musiikiksi. Silmät on sielun peili, mutta ääni on itse sielu. Lauluilmaisun opiskelija voi olla minkä ikäinen tahansa. Täällä puhutaan paljon lapsista ja nuorista, se on hieno asia. Mutta mä kyllä korostaisin, että on vielä sitä ikää tuolla aika pitkällekin, että jossa voi oppia paljon. Juuri viime viikolla lopetin kurssin, jossa vanhin opiskelija oli 77-vuotias. Ja hän oli kerta kaikkiaan sen esityksen niin kuin se tärkein roolityö. Lauluilmaisuopiskelija voi olla minkä ikäinen tahansa. Laulu on näyttelijälle hyvä työväline roolin rakentamisessa. Maailma on täynnä erilaisia laulun tyylilajeja. Siksi teatterikoulussa olisi ehdottomasti hyvä saada positiivinen kokemus laulutarinasta. Laulutarinan laulamisesta. Mulla on muutama tämmöinen pieni, mä luen muutaman pienen vinkin, että miten ihmiset mieltävät oman äänensä. Mä aina, kun mulla alkaa laulukurssi, niin mä haluan, että oppilaat kirjoittavat kirjeen minulle, mitä äänelleni kuuluu juuri nyt. Siitä kirjeestä, ja se kirje täytyy kirjoittaa käsin, mielellään lyijykynällä, ei millään tuollaisilla koneilla, joita voi jatkuvasti korjata. Kaikki tekstit korjaantuu. Siinä ei ole mitään persoonallista enää. Ja
Tämän takia nämä kirjeet on hyvin mielenkiintoisia. Minulla on niitä satoja. Niistä voisi ehkä ruveta tekemään väitöskirja jossain vaiheessa. Lauluni yrittää päästä esille, mutta oltuaan hiljaa liian pitkään on suuri työ saada laulu näkyväksi ja kuuluvaksi. Onkohan kysymys minusta itsestäni? Ääneni on käheä ollut aina. Minua kiellettiin laulamasta. Minua kiusattiin. Mutta jos en saa käyttää omaa ääntäni, en tunne itseäni. Eikö minullakin ole oikeus olla olemassa? Erosin pitkän avioliiton jälkeen ja nyt haluan vain laulaa. Kun laulu koskettaa minua, sen pitäisi koskettaa myös kuulijaa, mutta miksi jähmetyn aina tunteiden edessä? Korkeat äänet sattuvat korviini. Onko pakko laulaa korkealta ollakseen hyvä laulaja? Kurssilla pääsin eroon peloistani. Ymmärsin olevani kertoja, en laulaja. Siis laulava kertoja. Se helpotti ja vapautti minut. Kun olen ollut 50 vuotta estraadilla, teattereissa ja konserttilavoilla rakentanut esityksiä sydämen palosta, niin visio 10 vuoden päässä olevasta teatterikoulutuksesta ei ole vaikea. Jatkakaa samoilla poluilla, mutta pidetään huolta, että taidelaitoksen opetussuunnitelmissa on tarpeeksi historian ja yhteiskunnan rakenteiden opetusta, ilmaistoasioiden tuntemusta, ihmisoikeuksien, rasismin rakenteiden näkyväksi tekemistä, mentorkohtaamisia, kysy kollegalta työpajoja, persoonallisen ilmaisun kunnioitusta. Myöskään tietoa siitä, mitä on olla freelance-näyttelijä Suomessa, Euroopassa, ei pitäisi jättää kertomatta. Suomessa on 40 000 friikkua. Heistä yli 40% on alle 35-vuotiaita. Verotusjärjestelmä tässä maassa lähes pakottaa jokaisen freelancerin perustamaan toiminimen tai firman. Miten työllistät itsesi? Miten eläkemaksut maksetaan? Onko freelancerilla sosiaaliturvaa? Mistä palkka koostuu? Mitä tarkoittaa tekijänoikeudet? Näyttelijä tekee tänä päivänä työtä kymmenissä erilaisissa paikoissa verrattuna aikaan, jolloin itse aloitin työn. Tekniikan kehityksen myötä muodot vain lisääntyvät. On pieni prosentti näyttelijöitä enää tänä päivänä, jotka elävät kuukausipalkalla kymmeniä vuosia turvallisissa olosuhteissa. Nämä ovat varmasti asioita, joita on nostettava tulevaisuudessa ja miksei heti pöydälle. Ja jokaisella 70-vuotiaalla kaltaisellani on tieto ja taidot. Niitä vain harvoin kysytään. Kiitos kun sain tulla kertomaan. Kiitos Eija Ahvo, se oli ihan mahtavaa. Kiitos. Nyt ensiksi ohjeita etäosallistujille. Hetken kuluttua YouTube-striimaus päättyy täältä. Pyydämme teitä, jotka jatkavat työryhmätyöskentelyn etänä, siirtymään Zoom-linkkien pariin kello 15.00, vaikka työskentely alkaa kello 15.15. Siksi tehdään näin, että me ehditään järjestämään ihmiset pienryhmiin. Tämä koskee esittävien taiteiden koulutuksen visiota. Eli nyt sitten tauon jälkeen on tärkeää se, että minkä värinen pinssi sulla on. Jos on keltainen pinssi, olet kuvataiteen alalla ja voit mielellään palata takaisin tänne auditorioon. Mutta sitten jos sinulla on joku muu värinen pinssi, niin sitten jatkatte torilla. Ja sitten, että tämä ei olisi ihan liian yksinkertaista, niin sitten kaiken väriset jatkaa sitten yhdessä tuonne eteenpäin myllyyn katsomaan nykytanssia sitten myöhemmin. Mutta siitä me ohjeistetaan lisää sitten vähän ajan päästä. Mutta etäosallistujille on lähetetty sähköpostissa Zoom-linkit, tulkaa sinne. Ja nyt on puolen tunnin tauko, tarjolla on kahvia
lohivoileipäkakkua, vegaanista ja gluteiinitonta voileipäkakkua ja erittäin laadukasta seuraa myöskin. Et nyt pääsee juttelemaan ja vähän hengähtämään ja liikkumaan. Eli etsikää sieltä samanväriset pinssit ja oman pienryhmän keskustelun fasilitoija. Mutta tauon aikana saa puhua muidenkin väriset. Joo, saa. Vaatteet voi jättää tänne. Ja ottakaa arvotavarat mukaan, nämä ovet ei ole lukossa. Ja hyvää kahvitaukoa.